Tuollahan menossa Kotijärvelle. On eri paikka kuin Kotilampi. Mikä selvitettäköön? Käymme katsomassa, onko täällä minkälainen tuo jäätilanne. Nyt tähän on sitten, mikähän tämä nyt on, 10.5. Noin. 2013 on vuosi. Täällähän on vielä reilusti jäät. Joo. Tämä on se sama järvi, missä on tullut pilikillä käyty aika monesti. Täällä on tosiaan kyllä niinkä ihan oikeasti vielä jäät. Mielenkiintoista. No, tännekin saisi katiskot jo. Ja solis katiskoja. Täällähän niitä ei ole. Ollenkaan. Voi että olis makia, kun tuonne pääsis. Täällä on kahalaita. En tunnista noita kylläkin, mitä ne on. Tosiaan tuossa, tuo ranta. Siinä on sataa varmaan hauen kutupaikka. Tuossa missä näkyy tuo sulla. Tuota on jonkun verran vähän pitemmästikin tuon. Jos tuonne tietenkin saisi tarkennettuakin. Tuolla. Tuolla ne pusikossa lymyy. Tuolla pitemmälläkin. Eikö hetken väärähän sulla tuolla. Tuolla takana näkyy sitten semmoinen aika pitkä lahti. Hetkinen. Elikkä tuosta lähtee tuonne. Tuonne kauas. Tuossa on kans semmonen. Semmonen paikka, missä se hauki kuttee. Mutta kun sinne ei oikein pääse. Tuo helvetin musta rääseikköä tuo mettä. Ja tosiaan niin kuin huomataan, niin tuonne ei vielä venheellä ole asiaa. Tuolla on jotakin lintuja. Saisiko nyt tarkennettua? Riitä tarkennettua. No teeri. Joo, on vain. Hetkinen. Tuossa on yksi. Tuolla on toinen ja kolmaskin. Neljäs. Kätevä, että nyt tuolla jäällä soivat. Mielenkiintoinen tuo ääni, jos se kuuluu, että tästä tuo mun kukertaminen. Joo, eipä tänne kalalle vielä pääse. Tietenkin jos viittis mennä tuonne rantoja pitkin, niin kyllähän siellä voisi jotakin saahakin, mutta laiskuus. Elikkä tuolla rannalla on nyt ne, missä on tullut tuo pilikillä, ja samoin tuolla päätyssä. Tuolla päätyssä on jokisuu, isompi jokisuu, ja tuolla on itse asiassa tuonne päin, kun lähtee, niin siellä tulee vastaan sitten tuon niemen takana. Siellä tulee vastaan sitten semmoinen pikkupuro. Se on se sama puro, mistä sitten niin siellä Kotilammella, minä puhun jokisuuna, niin se on niinkö. Se on sama joki, se lähtee täältä ja laskee siihen purhon, lampen korjana. Joo. Tämmönen oli tämä Kotijärvi. Tosiaan rannalla on sulla, mutta siinäpä se sitten onkin. Mahtava tuo teeren ääni. Tuo on semmonen, tuota on mukava kuunnella.
tässä on tämä sama kota tai mikä tämä nyt sitten on. Ei tämä kota olekaan. Joku. Kato, tänne joku tullut ihan oikean patja. Tämmösen. Täällä voi vaikka nukkua nyt jos haluaa. Tai voihan täällä nukkua toki niin kuin ennen tätäkin, mutta on suorastaan hyvä nukku. Kaikkea sitä onkin. Tämä on ihan hieno paikka. Tämä mukava paikka käy. Tänne viittii tulla. Tuossa on vähän... Tuolla voi olla marjapaikkaakin. Tää se marjat on vasta niinkö syksyllä. Nyt eletään kevättä. Sinne ulkohyysikki. Yllättävän niinkö mukava hyysikkä tämmöiseksi paikaksi. Se ei ole semmoinen mikä haisee mätölle ja paskalle. Oikein nätin siisti. Tai eipä siinä. Pitäis lähteä vielä siellä kotilammilla käymään. Kokemassa ne katiskot. Eilen kävin sillä ensimmäisen kerran ja 9 tai 8 ahventa. Pari komia ja sitten loput pienempiä. Haukia ei tullut yhtään. Saa nähdä miten tänä iltana käy. Kyllä mulla ne ahvenekin kelepaa. Aivan hyvin. Yes.